Ready? Pakenen. Onks koukkuapussi auki? Avaa ennen kuin lähdetään menee. Onks siinä liukkari? Ei oo liukkari. No vittu. Pakin liukkari. Uivana. Noniin. Valmiina? Ei, onks sulla vittu siihen mitään liukas? No ei ole. No, Kun mä... ei se viimeksikään tarvinnut. Ei sullakaan ollut mulle tähän. Se vaan vaikeuttaa sen lopun. Noniin. Valmiin paikalla. Oo. Ota pari kertaa happea sanoisin. Joo. Arviina. Koukku. Get blood all over my hand. Cleaning stuff for that. Paikoillaan. Oh. Ota Leena yksi paperi. Ei, älä siihen suoraan, mutta sinne alle. Pidä hetki sinne, jos saa hyytyä. Pidä sormella, toi yhden sormella niin mä löyän antaa face. Yes, you're a hardcore man, okay. Stop the average point. That's some hardcore shit, man. Cheers. Where's one? You don't mind if I put it on YouTube, do you? No, No, cool. no. Okay. One more time. Yeah, Bobos Local Carnival from Finland, Helsinki. Cool.